Tervetuloa kaikki karavaanarit. Minun nimi on Rainer Pihkakoski ja olen Oulujärven seudun karavaanareiden puheenjohtajana ja haluan toivottaa teidät kaikki tervetulleeksi. Ja kiva, että olette saapuneet joukolla tänne mukaan. Ja pidämme tämmöisen kivan yhteisen illan ja yhteishenkiä nostatamme tässä, mutta kumminkin piletämme tässä ihan reippaasti ja käytämme pari antimia hyväksi. Anna kattoo, heitämme tässä loppuillasta sitten. Ja tässähän on päivällä naiset myyneet arpoja tuolla ja palkinnot on kaikki käyttöesineitä liittyen ulkoiluun, urheiluun tai karavaanarijuttuihin ja kaikki palkinnot saa heti käteen. Polar Electro on lahjoittanut meille pääpalkinnon jotain fitness-juttuja, mitä hän siinä rannekkeessa on. Niin, no se on ohjelmassa, siinä on näitä juttuja. Ja tämä on tästä virallisesta, huomenna on kaikennäköistä pientä happeningia tuossa rannassa. Meillä on pilkkikilpailu ja siellä on yleinen pilkkikilpailu ja karavaanareiden pilkkikilpailu ja merkkikerhojen pilkkikilpailu, että siellä ollaan sitten vastaanottamassa tässä mielessä. Mutta nyt sitten kaikki kuulolle. Hyvin tärkeää asiaa on, mikä tässä haluan tuoda esille. Syksyllä 1.–3. syyskuuta on liitto järjestää täällä pohjoismaiset kalottipäivät. Ja sinnehän me kaikki tietenkin haluamme tulla. Ja näin jokainen meistä voi ottaa kaverin sinne mukaan. Eli tavoitteenahan meillä on tietenkin 200 vaunukuntaa tänne saada silloin tapaamiseen ja Pohjoismaista tulee kans porukkaa ja laitamme esitteen myös Venäjälle, mutta katsotaan tuleeko sieltä tällä kertaa ketään. Näillä sanoilla näin lyhyesti, niin minä kiitän teitä kaikkia, että olette saapuneet ja olemme iloisella mielellä. Kiitoksia ja sitten Juha, ole hyvä. No niin, ääneni kuuluu ja häiritsee ilman mikrofoniakin. Mutta omasta puolestani myöskin tervetuloa tähän talvipäivään. Talvipäiväthän oli monia vuosia sillä tavalla, että se oli niin kuin unohduksen suossa ja niitä ei järjestetty. Siis meillähän on sellainen tapa vähän, että liitto sinällään ei järjestä itse mitään. Vaan sitä varten meillä on yhdistykset, jotka sitten niin sanotusti liiton edestä asiaa hoitavat. Ja tässä sen jälkeen kun uudelleen herätettiin talvipäivät, on erilaisia kokeiluja ollut. Ja Rintajuppaan Simola oli kyllä parhaat pilkkikilpailut, mitä mä oon koskaan nähnyt. Ne oli semmoisen lammikkoon 1000 kiloa pistänyt lohta edellisenä päivänä ja seuraavana päivänä sitten ihmiset pilkille. No eihän ne lohet ymmärtänyt syödä mitään. Kukaan ei sano ensimmäistäkään kalaa. Mutta yritys oli hyvä. Eikä sillä tietysti ne ole niin väliä sillä tavalla muuten, paitsi niille, jotka ovat niin kuin ammattimaisia pilkkiöitä, jotka harrastaa ihan tosissaan. Ja tämä Oulujärvi ja tämä Ruunuhelmi on siihen tehtävään erittäin sopiva. Nyt tämä on jo, onko tämä nyt 3. kerta, kun täällä pidetään näitä, 4. kerta peräti. Ja joka kerta on ihan älyttömät saaliit. Ja ihan älyttömän hienoa, kun ei itse pilki jo seurata täältä, että kaikki ovat niin siistissä jonossa tuossa järvellä tietyssä paikassa, jossa on kuulemma joku riutta, jonka ympärillä kalat pyörivät. Se on silmään hivelevää, kun ajattelee, että miten iso lätäkkö on ympärillä. Tuossa puheenjohtaja mainitsi, että kalottipäivät ovat täällä samalla paikalla. Ruotsalaiset, norjalaiset vähän viisastelevat tämän kalottialueen ulkopuolella, mutta en pidä mitenkään mahdottomana 150 metriä
50 kilometriä tuosta kalottirajasta, kun sitten Ruotsin puolella kuitenkin Uumajaan saakka kuuluu kalotti, että se on vielä etelämpänä. Mutta todellakin sinne tietenkin kaikki tulevat, mutta sitä ennen me on tällainen pohjoismainen vuosi menossa. Meillä on pohjoismaiset päivät tuolla Kokemäen Ruunuhelmessä. Ja ne on sikäli harvinaiset pohjoismaiset päivät, että ne on tällä kertaa avattu Pitkäjärvellä. Mitä me sanon? Joo, hyvä. Vaimo on tarkkana. Niin, ne on sikäli erilaiset, että ne on avattu myös kaikille muille karavanareille ympäri Eurooppaa. Ja mun piti, ja luulin, että mulla on sellainen rollappi mukana, mikä tätä Pitkäjärveä mainostaa, mutta sattumoisin olikin sellainen rollappi, joka mainostaa Baltic Sea Forumia, joka on tällainen suunniteltu kokous siellä Nordic Rallyn yhteydessä. Se on tuolla nähtävissä oven suussa. Se ei kaikille aukea mitään, mutta nyt olemme saaneet erilaisen tapahtuman, joka on meidän emojärjestön FICC:n suojeluksessa. Ja sinne kannattaa kyllä ehdottomasti ilmoittautua. Siellä tapaa muitakin kuin vain pohjoismaisia ystäviä. Ja siinä on kutsuttu kaikki järjestöt, ei nämä perusjärjestöt, mitkä Pohjoismaissa on kussakin maassa, vaan myöskin kaikenlaiset autojärjestöt, kaikki mahdolliset, mitkä karavan tehtävää hoitaa. Että tervetuloa. Ja tämä vuosihan on tietenkin vielä siitä mukava vuosi, että liitolle valitaan uusi vetäjä, joka tapahtuu tuossa toukokuun puolenvälipaikkeilla Lappeenrannassa. Ehdokkaita on 4, joka on tosi hieno homma. Ja katsotaan nyt, mikä sieltä tulee, kuka tulee kuvioon mukaan. Ja toivon mukaan on sellainen henkilö, joka osaa luotsata tätä järjestöä seuraavat vuodet menestyksellä. Teillä kaikilla on siihen tietysti oma mahdollisuus vaikuttaa oman perusyhdistyksen kautta. Kuunnelkaa näitä ihmisiä, ottakaa selvää, tehkää hyvä valinta. Ja omalta osaltani kiitän näistä menneistä vuosista, mitkä olen teidän kanssanne pyörinyt. Ja totean näin, että talvipäivät on avattu. Kuuluuko? Meidän langattomat mikit jotenkin vähän pikkasen noiden taajuuksien kanssa ei oikein pelittänyt. Siinä on tumman sininen. Ja näillä peitetään tämä taikahattu ja sanotaan semmoinen maaginen taikasana, joka on anna sä käännä. Ja siitä me saatiin juhlapukki. Tämä saa tässä koristella tätä meidän tapaamisjuhlaa. Ja mä ajattelin teitä vähän naruttaa tässä seuraavaksi. Ja siihen tietenkin tarvitaan naru. Ja mullahan täällä on. Naru löytyy. Tää on sellainen naru, että tää on nailon naru. Tää solmiutuu helposti. Yhdellä kerralla tulee ihan kivasti noin yksi solmus. Ja tää miesten logiikka, se menee sillä tavalla, että jos yhdellä kädellä tulee yksi solmu, niin sitten kun otetaan 2 kättä käyttöön, niin pitää tulla 2 solmua. Ja niin tulikin. No näiden narujen kanssa on vielä semmonen juttu, että se on sama kuin näiden johtojenkin kanssa. Ja niitä kun kuljetellaan, niin ne menee helposti sekaisin ja solmuun, vaikka ei halutakaan. Sen takia naru kannattaa aina kuljettaa tämmöisellä vyyhdellä. Se on näin tämmöisellä vyyhdellä, niin sitten se pysyy selvillä.
Ja jos taikuri haluaa siihen solmuja, niin napsauttaa vaan taikanapsauksen, niin sitten siinä on taas solmu. Joskus maailmassa niin tulee solmuja vaikka ei haluakaan. Ja yksi maailman eniten käytetty solmu on tämmöinen rusettisolmu. Tällä pannaan kengät kiinni. On pantu vaikka kuinka paljon. Tää pitää kengät jalassa ja sitten kun tullaan perille, niin vedetään näistä narun päistä, niin sehän aukeaa. Näin käy, jos on semmoinen tavallinen päivä ja hyvä tuuri, mutta huonon tuurin päivänä, niin tämähän tietenkin tämä naru menee täältä lenkistä läpi näin. Ja jos vielä tämä toinenkin menee tuolta lenkistä ja sitten ne kiristyy tommoseksi patiksi, niin se on niin sanottu pattitilanne. Siinä tarvitaan taikapuhallus, niin silloin se lähtee. No se umpisolmu, sehän on sellainen solmu, että se on helppo tehdä, mutta vaikea aukaista. Tekeminen ei ole tämän kummempaa, se on näin äkkiä tehty. Siinä se nyt on. Umpisolmu. Ja avaaminen käsillä ja hampailla ja muilla, niin se yleensä onnistuu jollain lailla, mutta taikavihellys on tähän verraton konsti. No, mulla on täällä teräsrengas tämmönen suht koht ja kestää heittääkin vähän ja ei mene poikki. Sä voit tutkia vähän, jos haluat sitä. Tää naruhan on tavallista nailon narua. Tappas sinä sitä päästä kiinni. Vedetään vähän näin, että kestää. Ja rengas on vielä pyöreä, ei mene yhtään soikeaksi. Se on ihan kiva. Löystä mitään koloja tästä rengasta. On tässä yksi tässä. Niin, se on reikä. Joo, tosiaan, tämä on reikä. Ja ilman tätä reikäähän tätä temppua ei tehdä. Tän renkaan saa tänne naruun tällä tavalla kivasti tuolta alakautta. Tiedättekö te mitä muuta kautta se voisi mennä? No, tätä takakautta se menee melkein yhtä kivasti. Mutta jos ei laitetakaan sieltä sitä, vaan otetaan tästä narusta keskikohta ja puhalletaan. Niin sinnehän se meni. Ja nyt se killuu siellä narussa. Ja miten me saadaan se pois? Puhalla sinä, jos siellä. No, täällä. Mutta jos me solmitaan tämä rengas tänne naruun, tehdään semmonen temppu, että tehdään solmi. Ja nyt se on solmittu sinne naruun, pannaan se pyörimään vielä nuin, vielä vähän enemmän nuin. Tää pyöriminen ei liity mitenkään temppuun, mutta se on kivan näköistä. Ja nyt sitten sanotaan se taikasana, kun anna saa käydä. Ja sitten se lähtikin pois. Näitä temppuja harjoitellessa mä oon solminut niin monta kertaa tämän renkaan tänne naruun, että se on oppinut solmitumaan jopa tuossa ilmassa. Aina se ei onnistu, mutta täällä on niin positiivinen yleisö, että mä nyt uskallan koittaa joka tapauksessa. Ja johan tämä kerran tipahti lattialle, niin se haittaa, vaikka se tipahtaisi toisenkin. Kokeillaan, miten käy. Sinne se solmituu. No, tehdään tänne toiseen päähän vielä solmu. Noin. Nyt se on 2 solmun takana tuolla narussa. Ja naru kiertää tämän renkaan täältä etupuolta. Mä voin löysätä vähän, niin te näette selkeämmin, että miten se kiertää tuon renkaan etupuolta ja myöskin täältä takapuolta. Ja sitten puhalletaan taikapuolessa. Ja nyt se taas irrosi. Nyt mulla on sitten narulinkki ja rengas, teräsrengas. Ja jos nämä pitää kaukana toisistaan, niin ei ne silloin mene yhteen, mutta jos ne laittaa lähelle, niin voi käydä näin, että nyt se on taas mennyt tuonne.
No, se voi olla ihan hyvin sillä. Solmutemput on semmosia kivoja, että mä teen seuraavaksi teille solmutemput. Käytän tätä valkoista leruja ja tätä punaista leruja. Ja tähän on tietty syy, minkä takia nämä on eri värisiä nämä narut. Tää lähtee sillä aikaa temppu, että tehdään solmu. Noin. Siinä on nyt solmu. Aika hyvä solmu onkin. Ja sitten pannaan nämä renkaat, kun narut pannaan naimisiin näin. Narut saa helposti naimisiin. En tiedä miten ne saa erilleen, mutta naimisiin meni noin helposti. Sitten taikasana, hokkus pokkus, filiokkus, pikku henkäys sinne. Niin nyt tämä solmunkin hypännyt tähän punaiseen naruun. Tietenkin tämä on epäilyttävä ja kadotetaan myöskin tämä solmu tästä. Otan ja hieron sitä vähän tuolla kämmenessä ja noin se on kadonnut se solmu. Sehän jäi toi vähän valkoiseksi tosta. Ei se haittaa. Äkkiä, jos me uusi solmu tekastaan. Kiitoksia. Tehdään uusi solmu. Ja näinhän se kävi kätevästi. Siinä se taas on. Ja tän solmun voi tosta ottaa ja heittää jollekin muille. Nyt se ei kadota. No, taikurit on keksinyt myöskin tämmöisen jutun, että tämä ei ole kaukoputki, tämä putki, vaan tämä on niin sanottu solmuntekovehe. Se on tämmöinen pleksiputki. Josta näkee läpi ja sitten tässä on naru ja on punainen toisesta päästä ja valkoinen toisesta päästä. Ja siihenkin on syy. Tehdään siihen nyt malliksi yksi solmu. Noin. Ja laitetaan se tänne putkeen, tuo solmu. Mä en tiedä kuinka kauas toi näkyy toi putkessa oleva solmu, mutta tuolla putkessa ei kokki siellä solmu. Joo. Ja sitten kun puhalletaan pikkusen, niin meillä on toinen solmu siellä. Ja sitten voidaan puhaltaa kolmas kerta. Taas tuli solmu. Tuonne päähän vielä puhalletaan yksi solmu. Tää on tämmönen solmunteko. Eikä tässä oikeastaan ole sitten muuta enää, mutta kun aukastaan nämä solmut seuraavaksi. Tuolta noin. Vielä yksi solmu aukastaan. Tosta noin. Noin. Ja taas meillä on tämmönen solmuton naru. Tämä on tietystä syystä tämmönen pikkasen solmupainotteinen tämänkertainen ohjelma. Tämä on narutuksia nimeltään tämä. Mutta voisimme oikeastaan tehdä yhden liinotempun tässä välissä. Tässä on tämmönen mustavalkoinen taikaliina. Ja ovitaskusta mulla pitäisi olla myöskin toinen liina, keltainen. Tää on ihan tietystä syystä taaskin eri värinen tämä liina, nimittäin pannaan tämä tähän käteen ja tehdään kuoppa tuohon keskelle. Tommonen syvä polo. Noin. Ja tänne kuoppaan, niin tänne on tarkoitus tunkea tämä keltainen liina. No, ei se oikein ole. Nyt tehdään se temppu, että pannaan toi keltainen liina tuonne mustan liinan sisälle. Tää on musta-valkoinen liina oikeastaan, että jos ihan tarkkoja ollaan. Noin. Sitten taikapuhallus. Ja näin tässä kävi, että taas on yksi liina vähemmän. No, narutempuilla jatketaan edelleen. Ja nyt mulla onkin hiukkasen pitempi naru ihan lyhti. Mä semmoisen mukavan niksin tässä teille seuraavaksi opetan. Tehdään tähän vyyhteen tällä lailla solmuja. Näin. Niin tässähän käy sillä lailla, että tästä tulee narutikkaat.
yksi solmu vielä tehdään tänne päähän. Niin tämmöisillä tikkailla voi, jos naruvyyhti on vaikka parvekkeella tulee hirveä hätä pois siitä talosta, niin tämmöisen naruvyyhden avulla voi laskeutua turvallisesti, kun kiipeää vaan niitä tikkaita pitkin. Mutta nyt ei tähän niin, vaan puhalletaan taikapuhallus ja saadaan lenkki, narulenkki. Puhalletaan vielä lisää, niin saadaan toinen lenkki. Ja narulenkille saattaa hyvinkin olla kysyntää. Tehdään vielä lisää. Puhalletaanpas vielä kerran noin. Tietenkin se polkee vähän paikallaan tää juttu, kun tulee vaan narulenkkejä, mutta tehdään myös eri juttu. Sanotaan taikasana hokkus pokkus ja tehdään naru 4. Näin meillä on näitä narutuotteita. Tässä meillä on tämmöinen nippusa valmiina. Ja siinä on yksi lenkki kanssa. Yhdet lenkit pannaan kaulaan ja nyt meillä on sitten 4 ja meillä on myöskin tämä ympyrä. Ja sitten puhalletaan tähän taikapuhallus. Ne on sisään. No, nyt on tullut se hetki tässä ohjelmassa, että tarvittaisiin apuri, joka osaa käyttää saksia. Meillä on täällä sakset, turvasakset, näissä ei ole kärkeä, mutta näissä on terävät ja hyvät hampaat. Kuka tulisi tänne saksimaan? Ketään vapaaehtoista? Joo, tule sinä. Tuu tälle puolelle seisomaan. Otetaan täältä narua ja tästä tää on tämmönen viheriä, että se näkyy hyvin. Terävät sakset. Joo, otappa siitä kiinni ja kuinka pitkä me otetaan se nappas? 70 senttiä. Oi, eikö se ole vähän? Pannaan vähän enemmän. Pas siitä, se näyttää kohta. Puolitoista. Joo, se passaa. Joo, tämä on kanssa tavallista anorekin nyöriä oikeastaan tämä. Ja, ei, tämä oikeastaan voi sanoa, että aika sopiva. Katso tuosta puolivälistä. Poikki, suunnilleen on siitä. Katsokaa nyt, niin mä pääsin siitä poikki. No. Katsotaanpa sitten, miten siellä kävi, että tuliko yhtä pitkät. Ei, tosta pitää vähän ottaa. Joo, nämä on eri pitkää. Tämä on kummasta. Joo, siitä poikki. Ja sitten solmitaan nämä samanmittaiset tarut yhteen. Jaha, nyt tehdään se kunnon solmu tähän. Nyt on vaan semmonen tarkka juttu tämä solmimisjuttu, että tehdään tosta noin. Haluatko sä vielä vetää tosta toisesta ravusta? Vedä siitä. Tämä on ihan oikea solmu. Ihan tosi. Mä tarkistan tämän, että joo, mä en luota Raivi oikein. Tää on semmonen... Nyt siinä on tuplasolmu. Tässä on yleisökontakti on erittäin hyvä. No niin, nyt meillä olisi hyvä naru muuten, mutta stilisoidaan vähän sitä, että katkaiset juuresta toi. Se on joo. Joo, noin. Katkataan toinen. No kyllä se törröttää sen näköisesti. Joo, pistä siitä juuresta poikki. No niin, nyt se on melkein uuden Siinä on veron. tuplasolmu muuten. Melkein uuden veron. Ja jos me halutaan aivan uuden veroseksi, niin meidän täytyy tehdä semmonen juttu, että puhalletaan taikapuhallus. Nyt meillä on taas... Nyt mä en ymmärrä. Mulla loppu ymmärrystä. Saatko mä vielä? Tarvitsee joo, tehdään vielä toinen temppu, nimittäin tää on kas näin, että tehdään solmu. Aivan oikea solmu, on varmasti. Voit tarkistaa sen solmun siinä sopivasti. Enää vielä puhua. No niin, se on tarkistettu oikea
solmua. Joo, ja taas siis sitä otan vähän siitä pois. No totta kai, ne on huonoja. Joo, ja tostakin. Toinenkin on vähän. Nyt Raivio vettää meitä linssiin. Nyt no en ota vielä pois saksia. Vaan no, niin tehdään semmonen tupla katkaisu, että pannaan toi molemmat narut, mä laitan tänne kaksin kerroin ja sitten no, niin katkaisen molemmat narut siitä solmun kummaltakin puolelta. Siitä poikki ja sitten vielä sieltä. No. Sitten mä kasaan tämä, enpä hihaa mitään, enkä ota hihasta mitään, vaan kasaan tämän kouraani, tämän narun. Näin selvästi. Ja otapa nyt kiinni siitä narun päästä. Ja taas meillä on ehjä naru. Ja mä saan tämän palkkiin tämän taikajoukkuun. Hyvä, kiitos. Nyt varmaan harmittaa. Varmaan nämä pätkän sulle. No joo. Mä voin laittaa ne talteen. Vaikka tässä. Tai sitten se oli niin sanottu mistrikki. Mites päin toi on? No toi on väärinpäin, ihan väärinpäin. Tässä on tämä kielikylpy tulee, että te olette niin kansainvälisiä karavaanarit, että se on muuten väärinpäin vieläkin. Nyt se voisi olla näin päin. Joo, tämmöisen viestin mä haluan teille nyt välittää ja kohta päästään tanssimaan. Mä tunnen tälle kouraani tämän viimeisen viestin ja puhalla vähän ja se katosi. Kiitoksia todeksi. Mukava yleisö. Sitten kun aletaan tässä kohtapuoliin justiin tanssimaan, niin älkää epäröikö heitellä toiveita rytmien ja muiden suhteen. Me ollaan hyvin avoimia kuuntelemaan, että soitetaan sitten aina valssia silloin, kun sitä toivotaan ja polkkaa silloin kun sitä ei toivota. Joo, kiitoksia. Ja syttyy tähdettäin, taistelu koiruu ja Spansissa, muistan aina silloin, kerran tanssissa. Niin aivan liikelit silloin, katsoisin niisi, niin löysin onneni. Tiedä, olet numero ainoa arre arvakin. Ja vielä olet numeroni ainoa arre arvakin. Kiitoksia. Hyvin ohut. Sekä pitää. Helvetin.
Eikä kun mä ajattelin, että pystyisikö Tapsa tekemään kerkes, kun se oli semmoista vastaavat viimeksi. No rupeshan ne menemään. Tonne, että se löytyy. Siitä. No niin, tänä iltana katsotaan sitten, kuka on paras ja 3 annetaan tuollainen pieni pytty tuossa. Ja kuka on tämän illan kunkku on kilpailussa. No niin, ensimmäinen kilpailija, Pirjo Herra ja tähtien kultaa ja kuun hopeaa. Tähtien kulta ja kuun hopeaa, kohdetta kristalliaan. Tähtien kulta ja kuun hopeaa, silmien siltävännään. Hetken kun unessa kulkeassa, varjosta tumman ja synkeän maan. Sydämen saavujentaa, tähtien kulta ja kuun hopeaa. Sitten oli seuraavana Pettan sanapakki, ethän me. Yhteinen iltamme aivan kun markannut vei jo pois. Miksi vei soikko tuo vieläkin jatkoa pois? Tyhjene karkutti läheltä katkossa päästäen. Mietin nyt kuinka vai sinulle kertoisin sen. Sitten oli kilpailija numero 3, Eino Oviksi ja pieni lintunen. Minusta löydät rakkauden, elät niin haaveillen. Olen sen tuntien, elon myönteissä on. Vauhti niin mahdoton, aina rakkauttaan niistä kestän ei. Hän lähtee kauaksi pois, mieti mitä tehdä voi. Jos hän lähtisi myös, ei se onnea toi. Huomaat itsekin kai, sinun palvalta sai, olet yksinäinen pieni lintunen. Seuraavana on sitten Heikki Keränen ja Tuisku Morsi. Pohjoisen tuimissa tuulissa kai rakkaus syttyä sai. Vinhoissa vaelta vain, tahdon kanssasi aina. Tää rouhainen maa, kahta rakastavaa, kantaa jaksojan saa. Luo vaivaiskoin, elämä toi, kanssasi kaiken tän jaa. Seuraavana on sitten Eki N ja Sininen Puikko. Kätken lahjaani Se on varmaan täällä sitten jo. Karmeiden tiedon
kerroin vain, milloin kahdet suhteen sain. Onhan täällä. On. Kato, minä tässä kaikki on täällä, joka täällä on heis. 30 laulua. Kilpailu. Sitten on Lars Andersson ja Minun tie. Olkaa hyvä. And now the end's near, and so I face the final curtain. My friend, I say it clear, I spent my games, oh which I'm certain. I live a life that's full. Sitten oli Tentti, Salla ja Hopeinen kuu. Hopeinen kuuluu vedelle siltaan. Ei tulla koskaan voisi kai tällaista iltaa. Odotan turhaan sinua armoin. Kuu kulkee pilven taakse taas, on meri harmain. Sitten oli seuraavana Aune Sallila ja Voiman rakkauden. Kun sanot rakas, se vain mielessäin on. Sen tuli toissana. Aivan kiinkeästi ootan saavua. Sitten oli vuorossa Veeti ja Pienen pojan haave. Päivä vain leetsaa, ja nois aika uinahtaa. Kun yöni vilpoinen on taivaltaan. Pian päätän matkan tään, valovarjatteelta näen. Kun perille mä pääsen, sinne jään. Sitten Marja jatkaa ja Antti. Bretagne, province, rypäleitä poimimaan. Päätin näin lähteä, hurjoita muuttamaan. Hedelmät kypsyivät aina kesän kuumimpaan aikaan. Ja niitä me poimittiin, me kolme seljattiin. Sitten Ritva jatkaa. Kaipuuni on uskoton. Luose sinä vain voit auttaa sydäntäin. Missä nyt oot, minne nyt tein? Sun sydämme seuraa mua aina harmain. Auttaa sä voisit, jos luonani olisi. Vain kukin on niin uskomaton. Seuraava kilpailija on Kalevi Karppinen ja Tanko Sinikalle.
Sinikasta näin kun on kauneimman, ja roide kuivali vain. Vaan suunnistumaan pitkinä päivinä seuraksi sain. Sinikalle kauneimman laulun tein, se kertoi toiveet sydämeen. Ja sinikalle kaukana toivoin lauloin mä sen. Seuraava kilpailija on Anneli Anttonen. Ja yksi ainoa Silloin aivan yllättäen voi onnen suuri toiveen täyttää. Ajomies. Kyllä se tulee, jos on tonne pannu, niin kaikki tulee. Kun sydämestä suru kaikki pyrkii pois. Yksi ainoa ihminen mulle antaa nyt tunteen sen, jota vaille mä ennen jäin. Muitten ystäväin, yksi ihminen mulle lahjoitti onneksi sen. Sitten oli seuraava kilpailija Jussi Anttonen. Soita hiljaa kitaraa. Jos tietäisit sen mitä aikaan saa, kun arpalo sinua koskettaa. Kuin kieli herkkä jään, mä värähtelemään. Näin soittanut ei ole yksikään. En arvannut mä enää käyvän näin. Soisin oljassa työssäin. Yksi riita soitu pois, tää piano viedä pois. Mut koskemukset aito tunne pois. Sitten oli Jouko K. Kappaleilla Hänelle jotain rakasta. Olet tuuleni yössä soittaa, olet myrskyni ruutuni lyö. Korvini herkin äänesi kuulen, viulussa tuulen kun saapuu taas yö. Olet hellini kaiken voittaa, olet riemumi syömeni jää. Vahnakin paade rakkaus siirtää, uransa piirtää kun taikaa on pää. Sitten oli seuraava kilpailija Kauko Eskelin ja Ajomies. Nyt jo kiireeni vie, ei rakkaus matkaani vie. Ennen ratsuin kahdota sain, nyt tuosta on tarpeeton kai. Vaikka ei mua ainoakaan, syksyn tuulessa seuraani saa. Ajomies, älä kiirehti suotta, taakon ei pääse kohtaloaan. Sitten Pirjo jatkaa Lennen pöly. Kauniin kumpun pillen saattaa puhdistaa. Säteillään sämjältä puhdistaa. Nyt istumaan ja katselemaan. Mä ulos kadun varten paikka valoissa. Mitä aikaa katsoo, että Seuraavana on Tane Impola ja Valon pisarot.
En etsin valtaloista, en kaipaa kultaakaan. Laulan mummoksi säkulle ja kaipaan kuolevan. Mä kaipaan etsin salella, kuin kulta nousevan. Olen etsimässä palotti salella. Tyttö istuu lätäkössä hiekkaa hiuksessa. Se hakkaa muovilla piolla suurta mailmaa. Älä tule paha kattu, älä tule vaan. Meille salonki salonki. Ja se on Taneli. Sitten oli Aamunkoi. Sten Sundback. Aamukoi lailla näin, kerran sunnuntavain. Luovan mieleni päiväkin kaunein. Kun hymyys loistaa ja nauru koittaa, niin huolet koittaa, ne muuta koin. Siis Kiertää pohjasen ja iltutainen. Hetken lahjaakin ajattelee kierteen. Muille kerran vain keskuudessa sen sain. No niin, ja me jatkamme ja seuraavana on Reis. Syvä kuin veri. Kuin lemmeen on tunne niin kuin merirannaton. Ja silloin se syvä myös kuin veri on. Sen tiedän, kun sinut ystäväni kohtasin. Niin kauan, jo siitä yksi haveni. Seuraavana on sitten Sirpa B. Kappale on Kuuleeko yö? Ei varjot liikinnyt, ei pilkahduskaan. Ajatus tietää, niin etsien. Oot sulla puheen muodossa suuri hiljaisuus. Mä tiedän vastausta, odotan ja toivon. Sitten oli seuraavana Martti B. ja Haavepuu. Silmiä en pysty kuvaamaan. On se sitten, jos on älypuhe, niin sieltä löytyy kaikki laulun. Katson tästä, joo, kiitos. En pysty kuvaamaan. Ne tuotetta on. Sitten Kari Y jatkaa Sininen hui. Kuivin lahjaksi sain, koin sinisen vain. Tää kulmiasen ja elukultainen. Kätken laajaninen, arteille hienon sen. Nyt kerroin vain, milloinkaan et sulta sen sain. Sitten oli Raimo Huttunen ja Karjalan Mari. Ai muista sulle. Mä en mä kerran.
missä löydät onnellikuisen. Ota poika Karjalasta nainen, missä löydät onnellikuisen. Ei kauas yksin kauas tule, kunnes löytyi Karjalan. Sitten olisi seuraavana Timo Leinonen ja Kotiin luokse sun. Saako jatkaa? Joo, kyllä. Jos kotiin päästä voisin luoksesi sun, se toinen on ainoa nyt mielessäni. No, eihän siinä ole yksi kappale tämän jälkeen. Ei, vaan valmistaudun, että on valmiina. Saisin mä vaan, en koskaan vois lähtis uudestaan. Sinua mä muistelen, nyt kaivaten. Sitten oli seuraavana Tero ja hetkinen, ei joku Jaakko ja Ajomies. Pois jää ja kiireeni vie, ei rakkaus rakkaani vie. Temen ratsuni vahdota sai, nyt ruoska on tarpeen kai. Ei mua ainoakaan, sitten tuolesta seurani saa. Ajomies älä kiirehdi tuo. Sitten oli seuraavana Tero ja Myrskyn jälki. Tuossa laivan päällä rauhattoman veen. Päivän uuden jälleen kohtaan yksyilen. Ja jos satanut on liikaa sydämeen, jälleen koska en vain uskoiseeseen. Liian kauan omin voimin harvailin, elin niin kuin mulla ois valtakappeen. Monen väärän huonon tunteni mut kuin. Sitten oli Arto Valtanen ja Tulvii Pohjanmaa. Sinä lähdet ja tulvii Pohjanmaa. Sammuu tänne ja tulvii luvataan. Täytyy joen tielle, ettei vettä edetä. Sinä lähdet ja tulvii Pohjanmaa. Sitten on viimeinen, vaan ei vähäinen kilpailija, Tuula ja Pariisin kuva. Kumpi pannaa? Souparit laitetaan sitten. Joo. Pekka. Tänään on muuta Pekkaa. Seinään pääsee 10 Joo, 1, 2, 3, 8, 9. No niin. Ruununhelmen karaokeen. Miks te kaivu? Ei kaivu. No niin. Ruununhelmen karaokeessa oli 33 laulijaa. Hieno suoritus. Ja sitten oli vaikea päätös meillä tuolla, täällä ja tuolla. Hyviä laulajia oli.
kolmannelle sijalle, taas ottaa minusta. Elää muuta sanoa, kävin tiskaamassa. Kolmannelle sijalle Reiska. Hyvä kuin meri. Onko Reiska? No, tule tänne. Näin. Sitten kakkossijalle tuli Timo. Kotiin luoksessu. Ja sitten nainen on voittaja. Nainen on voittaja. Ja naisen nimi on Marja. Kappale Andre. Ryhmähalli. Jaa. Ensimmäiset Kruunuhelmen karaoket palkinnot luovutettu ja tästä on hyvä jatkaa. Nyt ihan älytön meininki päälle. Kiitoksia kaikille.